Kaupaitolaituri lauantai, Juha Tapio, sä oot ihan kohta tuolla lavalla esiintymässä. Sulla on ollut kiireinen keikka kesä, mutta myöskin tää päivä. Missä sä oot viilettänyt? Mä oon vähän stalkannut sun Instagramia, että sulla on menoa ja meininkiä. Mä oon ollut vähän pitkin Naantalia ja Turkua ja Turun linnassa ja Tornissa asti ja kaikkea. Kuvattu musavideota. Nyt 9. päivä lokakuuta ilmestyy uusi albumi ja ensimmäinen sinkku julkaistaan 2 viikon päästä. Ja tänään tehtiin siihen video. Ja siinä on yksi maineikas turkulainen mukana vierailemassa siinä biisissä ja sitten tässä videolla. Sitten tulee kyllä, meillä on aika säpinäinen päivä, että nyt täytyy niin kuin läpsiä itseään poskille, että on kohta. Mutta toisaalta tämän säpinän jälkeen on keikkakunnossa joka tapauksessa. Niin miten tuommoisesta adrenaliinin ryöpytyksestä sitten palautuu, kun keikka on ohi ja sä ajelet kotiin päin, niin kauanko menee, että pääsee arkeen kiinni? No menee siinä kauan. Ei tämmöinen Turusta Tuusulaan, niin siinä ei yleensä niinku rauhoitu tarpeeksi. Sitten vasta seuraava on se, jolloin nukutaan. Et se on vaan joku semmoinen, sit jää semmoinen mylläkkä päälle aika usein. Kaikki tommoset huiput tasaantuu vuosien varrella, mutta ei se silti niin paljon tasaannu. Mutta se on jotenkin, se on niin suuri onnen ja riemu ja joskus pakokauhunkin hetki tuolla lavalla, että siitä jää vaan. Ja siksi siihen koukuttuukin, siksi sitä jaksaa ja siksi sitä haluaa. Kyllä. Voiko vielä jännittää, tai jännittääkö sinua vielä tämmöiset festarikeikat? Sä oot niin kauan jo tehnyt, että mitä fiiliksiä ennen keikkaa pyörii päässä? No joo, joskus jännittää enemmän ja joskus vähemmän, mutta aina pitää vähän tuntua jossain, että se olisi varmaan kauheata, kun joku päivä menisi tuonne niin, ettei tuntuisi miltään. Mm-hmm. Kyllä se pitää aina vähän jossain tuntuakin ja vähän jännittää ja olla semmoinen, niin kuin. Mutta ehkä sitä. Kaikkia tunteita oppii käsittelemään, että jos se aikaisemmin oli semmoista lukitsevaa jännitystä, joka kahlitsi, ettei pystynyt antaa itsestään, niin totta kai kokemuksen myötä siitä tulee enemmän semmoinen positiivinen, semmoinen kutina, että vitsi kun pääsis jo. Että sen oppii kääntämään sillä tavalla. Mutta tänäänkin esimerkiksi meillä tapahtuu tuolla jotain, mitä ei yhdelläkään tämän kesän keikalla muuten tapahdu, niin liittyen oikeastaan tämän päivän tuohon videokuvaukseen. Me kuvataankin pikkuinen pätkä tuosta lavalta vielä ja katsotaan sitten. Ei niin aina, tuommoiset pienet liikkuvat osat vähän jännittää. Eli Turun yleisö, nyt olkaa hereillä, voitte päästä musavideolle toisin sanoen. Joo, biisin nimi on nimenomaan Sinun vuorosi loistaa. Ja siinä on koko idis ollut semmoinen, että niinku nähdään toisissamme hyvä ja mahdollisuus hyvä ja annetaan toistemme loistaa. Ja sen takia tässä on niinku ihan oikeasti ajatus se, että välttämättä se pieni pätkä, mitä siihen videolle tulee tuosta keikalta, niin ei siinä kuvata mua, vaan siinä saadaan ihan kuvata kaikkia muita. Ihanaa, mahtavaa keikkaa, Juha. Kiitos.